presidentin vaalikampanjointi on mitä ilmeisimmin alkanut aika kovilla kierroksilla. Ja näitä kierroksia seuratessa oppii todella nopeasti sen, että jos meillä on tällainen persukannattaja, niin sen fanittaminen ei oikeastaan pohjaudu tietoon, vaan johonkin tämmöiseen asenteeseen ja mielikuvaan. Ja se lopputulos on tavallaan semmoista faktoista mitään välittämätöntä opportunismia. Ja tämä on jossain määrin jopa tosi hupasaa, koska tässä ihan selvästi nähdään, että jos joku ihminen viittaa johonkin eksaktiin, niin se kriitikko ei ymmärrä, jolloin tämä todellisuuskäsitys on hyvin tämmöinen ongelmallinen. Toinen asia, mikä tässä nyt on pakko mainita, niin on myöskin se, että selvästi tämä tämmöinen aggressiotaso on nyt erittäin voimakas. Varmaan tämä rajakriisi oli semmoinen, että se jotenkin pumppasi esiin kaikkea uutta ja jännää. Ja tämä on hirveän mielenkiintoinen, koska eduskuntavaalia aikanahan tilanne oli semmoinen, että ihan selvästi jossain siellä persujen päätoimistolla tuli joku semmoinen erityinen käsky, koska puoli vuotta ennen vaaleja se sitä aikaisemmin ihan säännönmukainen tämmöinen massauhkailu ja muu vastaava tällainen keskivertoinen persukeskustelu katosi. Eli ilmapiiri oli harvinaisen maltillinen. Ja se oli jopa niin maltillinen, että mä kehuin sitä. Nyt taas sitten tämän rajakeissin jälkeen me tiedetään, että persut on ongelmatilanteessa ja nykyinen hallitus on todella kusisessa tilanteessa. Ja se näkyy just siinä, että ne riuhtoo sen niiden valtansa kanssa hyvin hämärillä tavoilla. Ja tässä ilmapiirissä nyt tämä tämmöinen uusi lietsoutuminen on ihan selvästi tapahtunut. Ja tähän liittyen niin mä haluan ihan oikeasti sanoa vaan se, että kun me puhutaan näistä tämmöisistä tyypeistä, niin kun sä kuuntelet keskivertosta kämyä, niin sä opit hyvin nopeasti sen, että ne on vähän niin kuin niitä sen vanhan sanonnan tyyppejä, jolla on ainut työkalu on vasara. Koska kun ne esimerkiksi puhuu maahanmuutosta, niin se nähdään, että siis jos ne puhuu maahanmuuttoon liittyvistä ongelmista, niin ne ei edes mieti mitään muita ratkaisuja mihinkään koskaan. Eli ne ei mieti, että onko tämä ongelma ratkaistavissa, vaan niillä on vaan se, että hahaa, maahanmuutto on kiellettävä. Ja se on se niiden juttu, se on se niiden lyömaase. Eli ne tarjoaa jonkun ongelman, ja sitten ainut ratkaisu, mikä niillä on olemassa, mihinkään niistä on aina vaan se yksi ja sama. Ja tästä me niin kuin tiedetään, että it's not about the arguments. Ne argumentit on vaan sen takia, että saadaan oikeuttaa ne keinot. Ja kyllä, ne keinot on päämäärä. Eli näillä ihmisillä on semmoinen jännä taipumus, joka ilmenee aina. Ja siis joku voi sanoa, että se on taipumus väkivaltaan. It's a bit wrong. Eli kyllä äärimmillään se on väkivalta. Mutta jopa ihan maltilliset toimijat, jotka niin sanotusti toimii lain piirissä, niin se asenne löytyy todella voimakkaan helposti, vaikka nyt tästä hyrköstä, joka on nyt tuoreesti saanut aika paljon näkyvyyttä, kun hän on tehnyt yhteistyötä tämän Tuomas Enbusken kanssa. Koska hänen jutuissaan hyvin monesti nousee esiin se, että hän tekee näitä tällaisia paparazzi-touhuja, jotta ne paparazzin kohteet oppii korjaamaan tapoja. Ja tässä on selkeästi tämmöinen näkemys, että hänellä on tämmöinen hyvin subjektiivinen tapa tarttua näihin asioihin. Ja hän sanoo sen ihan suoraankin, että hän on niitä ihmisiä, joiden kanssa kannattaa olla hyvissä väleissä, mikä tarkoittaa sitä, että hänen henkilökohtaiset mielipiteensä ovat se, joka ohjaa hyvin vahvasti sitä, että mitä hän tekee. Ja että tässä on tavallaan pääasiallinen tarkoitus on ohjata muiden ihmisten toimintaa. Eli tämä on tämmöinen voimakkaasti moralistinen aktio. Ja tämä on hirveän tällainen hauska, koska se kattaa hyvin laajasti läpi sen koko sen niiden toimintakirjon. Että ne jotenkin niin kuin tykkää siitä, että se ei ole vokea, kun siinä rangaistaan vääriä ihmisiä ja sitten ne ohjataan kohti konservatiivisia arvoja. Eli se on cancel-kulttuuri vaan, kun liberaali tekee sitä. Et voke ei voi canceloida tavalla. Se on se niiden toimintastrategia, että ihmiset kertovat rehellisesti oman mielipiteensä vapaassa markkinataloudessa, ei se ole cancel-kulttuuria.
Mutta sitten jos liberaali tekee sen, että ei osta lippuja jollekin koomikolle siksi, että se kertoo transvitsejä, niin sensuuri. Ja tämä on vähän tällainen hankala tilanne, koska meillä luonnollisesti nyt on tämmöinen kulttuuri, missä kieltämättä tulee aina välistä semmoisia ajatuksia, että en nyt ehkä välttämättä ihan täysin ymmärrä, niin kuin nyt on tämä tuore porokohu. Ja sitten kun meillä on tällaisia tilanteita, niin kyllähän siinä kieltämättä vähän on semmoinen, että mäkin niin kuin pidän lappalaisia ja muita hyvin helposti jonain tällaisena kaukana olevana tällaisena ideaalina, josta on helppo vetää jotain tällaisia symbolisia juttuja. Että ne on vaan käytännössä joku tämmöinen trinketti, joka voidaan asettaa johonkin teokseen ja sitten se on niin kuin siinä. Ja tämä tämmöinen trinketöityminen on tietysti niin kuin asia. Ja kun me ruvetaan miettimään, että minkä takia ihmisiä esimerkiksi kiinnostaa representaatio, niin mä suosittelen tämmöistä pientä pätkää, joka arvioi tällaista Hausin jaksoa, missä käsitellään aseksuaalisuutta tämmöisessä sivulausen vitsissä. Ja miten tavallaan se oli ehkä isoimman näkyvyyden saanut tämmöinen aseksuaalismia käsitellyt televisio tai muu viihdetuotanto niin kuin siihen mennessä. Että se oli tosi iso ja se oli tosi vaikutusvaltainen ja siinä se lähtökohta oli se, että jos sä oot aseksuaali, varsinkin jos sä oot aseksuaali mies, niin siinä voi olla vain tällainen elimellinen syy niin kuin kirjaimellisesti. Että et niiden täytyy valehdella tai jotain, että aseksuaalismi ei ole oikea asia ja näin edespäin. Mikä luonnollisesti, kun me mietitään ihmisiä, niin voi olla jotain biologisia hormonijuttuja tai jotain muuta. Eli nämä tämmöiset ajatukset niin kuin hyvin monelta kannalta niin on vähän outoja. Et näin, niin kuin, jos ajatellaan ihan puhtaasti niin kuin elimistöä, niin se mitä mä oon oppinut biologiasta on se, että biologia on poikkeuksien tiede. Et jos jossain on geeni, joka tekee jotain, niin jossain on joku mutaatio, joka rikkoo sen. Ja se ilmenee jossakin. Ja tämä tavallaan niin kuin näkyykin siinä, että meillä on tämmöinen ihminen, joka tavallaan tekee niin kuin Haus, että se ajattelee, että hei, se seksi se on niin kiinteä osa tätä biologiaa, että siinä ei voi olla heittoja sen takia, että se on evolutiivisesti niin tärkeä se lisääntyminen. No, mutaatiot sanoo ei, eli ei haitallinen ominaisuus lakkaa olemasta. Meillä on jatkuvasti niitä, koska näin se toimii, se genetiikka. Ja tässä ei tavallaan pitäisi olla mitään erikoista, jos sä oot niinku yhtään kiinnostunut siitä evoluutiosta ja muusta, mikä oli vähän tämmöinen jännä asia nähdä siinä Hausissa. Mutta se idea oli just se, että kun sulla on tällainen televisiosarja, missä se vähemmistö on tavallaan semmoinen vitsin pää, niin sit siihen helposti liittyy tämmöisiä asenteellisuuksia, ja me tiedetään, että nämä riskit on ihan oikeita, ja esimerkiksi natsit käytti sen takia tätä juutalaispropagandaa hyvin voimakkaasti, ja sen takiahan meillä on tietysti nämä tämmöiset nykyajankin kloonit, että ne on kopsannut jopa sen, mitään ei enää saa sanoa meiningin natsisaksasta. Ei tässä ole sinänsä mitään uutista. Mutta tavallaan se, minkä mä tässä niin kuin haluan nostaa esiin, on se, että arvokonservatiivit on aina ihan helvetin ilkeitä ja hyökkääviä, ja niillä on ihan selvästi kaksoistandardit, eli just se sivariudella on väliä, paitsi jos se on hallaa ja näin edespäin. Sitten sillä ei ole väliä, kun se on oikea henkilö oikealla puolella. Ja se näkyy, eli jotkut on ihmetellyt ensin, että minkä takia mä blokkaan. Ja sitten mä tein pitkän video, jossa mä selitin, että minkä takia mä blokkaan. Siinä oli erittäin monia näkökulmia, niin ei sitä videota ole käytetty siihen, että ihmiset ymmärtäisivät olla hiljaa, vaan päinvastoin siitä kyseisestä videosta on tullut semmoinen, että siinä on erittäin runsas määrä katsojamääriä. Ei sen takia, että se olisi katsottu alusta loppuun ja ymmärretty, vaan sen takia, että voidaan jättää one-liner-kommentteja. Mähän on ne jokaisen sitten yksitellen sieltä käynyt blokkaamassa, piste. Ja ensimmäisen taisin jättää, mutta sitten mä huomasin, että tämä on ilmiö. Et viimeistään kolmannen kommentin kohdalla mä huomasin, että tämä on ilmiö. Ja sen takia mä oon vaan systemaattisesti nyt blokannut, että jos sinne tulee joku, niin se on hyvä, että ne ilmoittaa olemassaolonsa, niin mä saan sen. Sitten on niille enemmän vaivaa siitä tilin rakentamisesta kuin mulle siitä, että mä vaan blokkaan. Mä katon niitä enää, mä vaan blokkaan ne one-linerin. Ja se, mikä siinä on niin kuin mielenkiintoista, niin on just se, että selkeästi, jos sä niin kuin sanot jotain, niin se, mitä sä sanot, niin se ei ole tavallaan keino parantaa, vaan se on keino rakentaa oikeutuksia erilaiselle kikkailulle. Et esimerkiksi tuossa niin mulle on kehotettu lääkitystä. Esimerkiksi mun pitäisi syödä diapameja ja kaikkea muuta tällaista. Eli jos silleen pöpikortti heitetään ja sitten lääkitykset päälle ja sitten mainitaan vielä diapa. Mikä ne niin kuin luulee mun olevan joku 5 pennin Jordan Peterson?
ouch, that actually burns in my soul. Mutta joka tapauksessa jo. Ja ne niinku heittää tuommoista one-liner-kommenttia just sen takia, että siinä on minimaalinen vaiva, ja mä olen sanonut sen, koska ne haluaa olla ilkeitä. Ja tää on just se juttu, sä oot tämmönen niinku, tällä hetkellä edes kokkari. Ja sussa on enää mitään kunnioitettavaa, sä oot vaan ilkeä paska. Sen takia sun kanssa ei haluta olla, sua ei haluta kuunnella, sun jutut ei kiinnosta ketään, sun kanssa ei haluta olla tekemisissä. Kun sä tulet kadulla vastaan, on se kiva, että sä vaihtasit puolta. Että tavallaan white chicken crusty road.